Se on nyt Jorma ja Mauri. Katsotaan nyt kuinka käy. Tässä on henkien taisto. Oikeastaan se onkin. Koorti vastaan Volvo. Koorti vastaan voima. Mauri menee ohi. Ei mennyt. Ei uskaltanut, mutta meinas mennä jo lähellä. Ihan puskuri. Aika vähän tilaa. Nyt menee sisältä ohi. Ei mennyt. Ei pysty. Mäkin olin ei pysty. Pemari vaan tänne, niin Jorma saa vaan 101 vihaa Pemari. Nyt Mauri jäi vähän tossa suoralla. Minkälainen se Volvon kireet mutkat on? Nyt menee, ei me. Jorma alkaa tulla näin. Kun Make tulee näin, niin se yrittää tulla tuon eteen. Eikä mene. Mä näin sen oikein. Eikä mene. No sä oot kuvaajärjensä paljon paremmin Nyt hakee Mauri ohituspaikkaa. Mun mielestä suoralla olisi hyvä ohituspaikka. Teho ei varmaan riitä tommoseen Volvoon. Ehkä. Se vähän jäätuu aina, mutta sitten mutkit ottaa kiinni. Volvolla on vaikea tulla mutkaa. Katsotaan, nykä se sitten vielä varmaan ohi menee. Jossain vaiheessa, jos ei. Mutta ei saa luovuttaa. Ja nyt meni vaan Jormalla pitkäksi. Meni ohi. Nyt lähti varmaan Volvo lujaa menee. Mihin se eskortti meni? Se oli hyvä ohitus. Ensin pitkäksi, sitten Volvo pitkäksi ja sitten Mauri sitten ohi. No tekeekö Rako? Tekeekö? Mutkissa tekee. Ei tee. Katsotaan. Ei oo Volvoa lähellä. Tulee se sieltä. Jorma ottaa vielä kiinni. No katsotaan. Tää ottaa kiinni. Voi ottaa. Ottaa se. Aivan. Ehkä. Mutta jos Jormaan tulee virhe, niin ei. Katsotaan nyt. Sitten kun Pemari tulee tänne, niin ei kuussa. Paitsi kun sitäkään ei saa kuntoon. Eskortti menee kyllä lujaa. Sitten vesi.